Ihan lyhyesti esittelen sulle tätä keramiikkakoulun sovelluksen käyttöä. Eli nyt sä oot tässä kotisivulla ja sä pääset heti rullaamaan tätä alaspäin. Ja täältä sä löydät tällaiset, mitä mä oon suositellut katsottavaksi, eli keramiikan perusteet, dreijaamisen alkeet ja luova business, ja aloitat tästä. Sitten löytyy tämä My Channels, eli keskustelupalstat. Täältä löytyy useita eri kategorioita, joihin sä pääset keskustelemaan, kyselemään ja verkostoitumaan ihmisten kanssa. No sitten täältä vasemmalta sä löydät tämän library, eli kirjasto. Ja kirjastosta sä löydät siis kaikki ne keramiikkaohjeet, joita tänne tulee kerran kuukaudessa. Ja sen lisäksi täältä löytyy keramiikan perusteet ja dreijaamisen alkeet. Ja jos mä klikkaan vaikka tätä dreijaamisen alkeita, niin sä näet, että tästä Access me päästään tonne sisältöön. Ja täältä löytyy useita videoita, oppaita ja artikkeleita liittyen dreijaamiseen. Sen lisäksi meiltä löytyy täältä librarysta kaikki, kun sä rullailet, niin sä löydät täältä kaikkia erilaisia ohjeita, ja nämä ohjeet siis lisääntyy kerran kuukaudessa. Ohjeita löytyy niin käsinrakentajalle kuin dreijaajillekin. Ja sitten meillä on tällainen kohta kuin Events, ja se on tapahtumat, ja täältä sä pystyt aina katsomaan, että mitä meillä on seuraavaksi tuloillaan. On luova business-valmennusta, retkiä, keramiikkakahveja ja kehittäjätiimin tapaamisia. Ja kaikkeen saa osallistua oman jaksamisen ja omien voimavarojen mukaisesti. Näiden lisäksi täältä löytyy tämä feed, mihin mä nyt viitin klikata, koska siellä tulee jäsenten nimiä, mutta se on ikään kuin semmoinen Facebook-tyylinen paikka, missä näkyy kaikki näiden keskustelukanavien uusimmat keskustelut feedimäisesti. Tervetuloa mukaan, jos keramiikkakoulu kutsuu sua.